Tuolla leijonahautsiin millä viitalla. Kiitos. Onhan toi aika tiukka setti, että pelejä on paljon ja ei tää niin pitkä aika kumminkaan ole, tää pari viikkoa. Että. Silleen se on toisaalta hyvä, että pelit yleensä yhdistää ja varsinkin kun nyt pelattiin hyvin tai nousujohteisesti ja voitettiin noita otteluita, niin se on varmaan jatkon kannalta tosi hyvä asia. Että on ollut paljon pelejä, mutta totta kai siellä tietyt jätkät pelaa paljon ja silloin täytyy olla fiksusti ne välipäivät ja jaksaa sitten pelipäivinä aina laittaa parasta pöytään. Tima oli vähän erilainen päivä vietti. Varmasti näin. No eihän se periaatteessa saisi vaikuttaa. Että yksi peli, oliko se Venäjän peli, niin siinä oli erittäin huonossa kunnossa ja se ei mennyt enää jäätyä, mutta ei niitä oikein. Ei oikein peliä voi ruveta muuttaa jään takia, että kyllä ne mennään niillä, mitä ollaan sovittu. No ei sitä oikeastaan muuta, että joskus voi kiekko vähän eri lailla pomppia, mutta ei sitä oikeastaan hirveästi edes siinä kesken pelin huomaa. Osalta jätkällä semmoinen tietty rauhallisuus, että kiva katsoa, kun nauttivat pelaamisesta. Ja kiekko menee sinne, minne sen pitää ja muutenkin semmoinen hyvä henki, että otetaan niistä fiiliksiä vähän.